Ja tervetuloa taas Xenopedin pari, mikä hyvinkin saattaa olla viimeinen osa, sillä viime osassa tulimme tänne avaruuteen, taistelimme Mumkharin ja Xordin henkiä vastaan, ja tässä osassa menemme lisää eteenpäin, taistelimme luultavasti enemmän noita henkiä vastaan, ja ehkä lopussa se on sitten odottamassa Sansa, ehkä, miten mennessä se valo, no hyvä jano, meni valoa päin. Onko täällä vielä henkiä vai on täällä jotain ainakin? Onko tää sitten tämmönen viimeinen grindipaikka tai jotain? Kukas mies sä olet? Hei, missä me muuten oltiin? Mä odin kattoo. Mikä tää oli tää planeetta, missä oltiin? No se näkee sitä ainakin nauhoituksessa. Siinä on Telethian spiritti. No ainakin saadaan nyt vähän grindi-tappelua siitä. We can't lose. Let me at him. Don't let a single one escape. Sitten vähän noita iitteriä noin, pistää... Oi, oh, yeah, nyt se on immuuni sille, okei. Okay. Sword drive, sword drive, agro musta pois, hyvä. Take this, hyvä. Toivottavasti toi kai ei kutsuisi mitään ällöttäviä miehiä tänne mun luokse. Koska mä en pidä siitä, että en mä usko, että henget pystyy kutsumaan mitään muita pikkuhenkiä tänne meidän kanssamme. Odottaa vaikka sitten bleedi tehdä siihen tai jotain. Bleed! Jee, tai no eater se oli, mutta bleedin se teki. No niin, joo. Chain attack, no ei mitään. Chain attack, vaan siitä viimeinen tappo, no niin hyvä. Pian sai shulkikin levelin jo. Kyllä me teemme hyvän tiimin. Menemme uudestaan valosta läpi. Mihin joudutaan, sitä ei tiedä kukaan. Paitsi Sansa, koska hän meitä johdattaa. Pitäks me oikeesti seistä tässä valossa vai? Hei! Siihen. No hyvä. Millistä on kiinni kaikki? Nyt olemme kuussa. Onko, näkyykö tää näin maapalloa missään? Se olisi aika hienoa. No siinä onkin kuu. Onko siellä maapallo? Siellä on maapallo! Jää! Yeah! Sitten siellä on myöskin aurinko. Hei, siellä on muuten... Toi aurinko on... Ei, mä luulen, että sinne pitää mennä, että se aurinko voisi olla Sansa tai jotain, mutta... Ei ollutkaan. Kato, Kadoltti! Ei, hei Kadoltti, sä oot meidän puolella kanssa, et sä voi... Et sä voit tota meitä vastaan taistella nyt. Leave it to Ryan. No niin. Niin sword drive siitä niin slid edge. Sitten sivubreikki. Boom, yeah. Heal counter. Niin. Takaa, no tehdään slid edge sitten eka. Pef, hyvä. Sitten voin tehdä toi takaa isku. Pef, hyvä. Ihme sininen juttu tuli tonne alakulmaan, mut se ei mua haittaa. Pääsen nyt läpi. Äi, agro pois. Agro pois musta. Pois se minusta. Niin, sit se on slowlla. Sit voidaan ottaa toi slid edge. No meni vähän huonosti ilmeisesti. Black slash. Kyllä, kato level up hyvä. Nyt olemmekin 7-9 levelisin, yes. Miksi kummitukset anna luuttia meille? Se olisi aika hieno, jos antais. Menemme viimeisestä varma... Onko viimeinen? Ainakin tuo kutskene tai jotain. It's beautiful. Is that a ball of water? So, you finally made it, Shulk. It's you. What is it, Shulk? I cannot wait to see which path you choose. Let us meet again after you have made your choice. Welcome, Shulk. That voice! It's Sansa! But he looks different. I had planned to use the body obtained from Shulk as a vessel in which to dwell for the next millennium. However, I came to possess a great and unexpected power. Mainith's Monado. Correct.
In addition to my own Monado, which you kept safe for me, I was also able to obtain a second weapon which holds the power of creation. Now I possess all I desire. There is no longer any need for the life of Bionis. I must thank you indeed, Shulk. You were of more use to me than any of my disciples. Now that I have the Monados, I can forgive you your betrayal. Ha! You're gonna give him a reward? Precisely. I will have him serve as my new disciple. You will be granted eternal life and unimaginable strength. Death will be but a fleeting afterthought. Are you so arrogant to believe that the High Entia... No. All life on Bionis are nothing but your playthings! Playthings? Yes! You don't know how it feels to have slain my brethren after they are transformed into Telethia. What are you talking about? A Telethia is a High Entia's true form. I did not transform them. I returned them. The Telethia are mere cells from my body. I conferred intelligence upon them on a mistaken whim, creating a primitive life form, the High Entia. They enjoyed a brief existence as sentient beings. For that, they should be grateful. Huh. So this is the arrogance of a creator. As I planned, the life of Bionis existed simply to serve as my vessels and my food. Bionis is nothing more than an accumulation of their corpses and life energy. But though you feign omnipotence, the High Entia still confined you to Prison Island. That is how limited you are. Confined me? I was merely resting there for a while. I was wounded in the battle with Maenoth's vessel. I simply awaited the day when a new vessel, revealed to me in a vision, would be born. Until I was born. Precisely. I intended to inhabit your body and once again do battle with Maenoth. However, I had no idea that I would defeat her so easily. Maenoth. You did a great deed in granting me a new Monado. I will gladly take you as my new disciple. Shulk. Never! I don't want to be your vessel or your disciple. I just want to live my life as a Homs in a world without you! That is most regrettable. You could have entrusted all to me and attained peace. But perhaps the vision of mortals will ever remain limited. Using one's power to change the world, that is a right possessed only by gods. Is that why you laid waste to Maconis? Of course. Along with the beings called Machina, who followed Maenoth. They had evolved and become insolent under her protection. So you're saying us Homs are next in line, eh? You are correct. You yourselves have proven that Homs are a dangerous species. How unfortunate. I had a desire for friendship. But granting intelligence to the lives I created was a mistake. A god should not long for friendship. You're wrong! Maenoth chose to exist alongside us. She grew to consider us her friends. You should have accepted that. But what you were hoping for was not friendship. You wanted worthless slaves, our lives as food. Just as I suspected, it appears that I was mistaken to grant free will. However, all will soon be over. The Telethia will exterminate all life on Bionis. I will then create a new world. Just as I have done
many times before. We will not allow it. We cannot. We will stop you! We will stop you. Stop you. Nytten alkaa eeppinen viimeinen taistelu. Ja hän on tollanen, joka kutsuu porukkaa. Voi vitsi. Voi. Kun mikä leveli se mut oli? Kysymysmerkki. Okei, hyvä. Se on hyvä leveli. Mä tykkään no isoista leveleistä. Se on niin iso, ettei sitä ei voi edes merkata mihinkään. Mä olkaan nää äsken, toi targettaa toimies. No, mitä? Okei, tulee tämä näin. Twin Break. Hyvä Sarla. Give me some space. Ei anneta. Emme anna sinulle tilaa miettiä, mitä teet seuraavaksi. Koska minä voitan teidät kaikki. You can no stand against us. No et sinä voitkaan. Tapetas toi nyt toi Sansa Guardian tosta. No hyvä. On out of here, okei. Okay. Tapetan toi. Let's focus our efforts. Ainakin se on punaisena se Sansa, niin se tietää ainakin aika hyvää. Ahaa, tää, okei. Okay. Eli jos mä saat tota noin, niin sit mä en näe tota tulevaisuutta. Jaa, tälle se toimii. Selvä. Ymmärrän nytten sen. Leave it to Ryan. Never. Oi, sielt kuoli. Tollanen mies. Ryan! Minä autan sinut ylös, hyvä. Jee, nyt näemme taas tulevaisuuden. Monado left. Left, right, block. Right, left, block. Ei, väärä nappula, väärä nappula. Tehäs vaikka sitten. Tehän nyt vaan toista toi. Sword drive. Joo. Sword drive, no niin. Jano. Hiilataan. Rainia sitten, kun se nyt osuu tuohon Rainin. Fox, sitten Rainin hilaan. Yeah. Sitten minä tulen auttamaan sinut ylös, Raini. Hyvä. Sitten kaikki nyt isketetaan noin Raini Guardianit vielä pois. Noin. Yeah. Pua, Sarra hiilaa itses. Sarra hiilaa itses, ei sitten. Minä hiilaan sut sitten. Hyvä. Encourage, mä tuun encouragemaan, se on hyvä. Tapetaan nyt toi Sansa Guardiani. Sansa Guardiani kuole. Kuole pois Sansa Guardian. Hyvä. Nyt päästään Sansa vastaan. Pitääks mä käyttää Monado jotenkin niinku vaikka burkea tai jotain. Immuuni, okei. Okay. Ainakin teki damagea sille, niin se on hyvä. Hyvä merkki. Kyllä me pääsemme nyt tähän näin. Nice one, joo. Joo. Resist. Joo. Okei, siellä on jotain strength, tuppi, buffeja sun muita. Totesi sä et kutsu enempää, eli sä totesi, että ne oli sun ainut guardianit, mitä sulla on. Tuu auttamaan sua, Raini. Hyvä, otan tota pois, vähän tota agroa pois. Monado Cross V. Mä en tiedä, onks mulla ihan noin iso tota shieldia, mut katsotaan. Koitetaan. Shield. Tossa noin. Odotetaan vähän aikaa taas, että varmasti riittää. Noin, käytetään. Zung. Yes, hyvä. Oli tarpeeksi hyvä shieldi. Onneksi. Huh. Just varmaan oli tarpeeksi hyvä shieldi. Iske sitä Sansaa. Puolet mennyt jo Sansasta. Ja vielä on monta Sansaa jäljellä. Sua toplematu auttamaan, sua hyvä. Hyvä. Sukki on tulessa jo, niin on ihanaa. Haijaa! Hyvä, tää on kyllä aika eeppinen tää musiikin. Tykkään tästä bossibiisistä. Ai. Hiiltaan. Right, heal. Mä autan sua.
saatat itteäs hyvää. Kiepojat clear. Okei, nyt on taas... Näkö? Näenkö minä taas... Tuleeks... Ei. Mä olisin halunnut, että olisi tossa se ihme, minkä pystyy blokkaamaan shieldilla. Se olisi ollut ihanaa. Tuleeks... Haluuks joku hiiltä vähän Rainia? Missä nyt shieldi ihan huvin vuoksi? Kai se vähän se hiila... Ei. Ei se auta. Nouse ylös, Rain. Tarvitsemme sinua. We need you, Rain. We need you all. Oi, nyt on taas näkö. Tässä nyt tekee. Nyt se tekee taas Monado Crossin. No, nyt saadaan se shieldi. Onks mun Monado vaan käytössä nyt vielä? Ei välttämättä ihan vielä. On käytössä hyvä. Hiiltaa vaikka vähän Rainia. Tulon täältä näin. Shieldi pian pistetään päälle. Noin, pistetään. Shield us. Yeah. Noniin. How could you still have visions? Koska mä oon Shulkki. Ja nyt kuolet. No niin hyvää. Yes. Oliks se tässä? Mä vähän kyllä epäilen, ettei se näin helppo ollut, mut katsotaan. You mere vessels dare to oppose the will of a god? Then I shall obliterate everything with my unimaginable power. Now, behold the true form of a united world! No niin, olisi se pitänyt arvata, ettei se vielä tähän loppunut. Niin, moro Sansa. Totessa oli vielä noita apureita. Totessa, että myöskään on tullut yhtään pahemmaksi, koska sä ainakin näytät pahemmalta. Mutta mä elän uskollisena, ettei susta tullut pahempaa. Okei, nyt ollaan jossain ihme paikassa. Ihmeellinen tausta tuli tästä paikasta. Waa, resist! Onks toi nyt niinku, toi on niinku Mekhoni muodossa tai jossain? Mikä sieltä se vähän näyttäis? Niinku do better than that. Yes. Niin, nouse ylös. Yeah. Mutta taakse. Kyllä sä oot nyt niin iso Shansha. Ja kyllä sä nyt kuolet ehkä hitaasti, mutta varmasti. Väistetään varmuudeksi. Hieltään Sharlaa. Sharla on meidän medikki, niin se ei saa kuolla. Tuu vähän encourageamaan sua. Encourage. Missä Sharla on? Sharla! Ai! Ai! Se on Sharla. Niin. Ylös, Shulkki. Shulkki ylös. Shulkki poika ylös. Black hole. Ui, musta aukko. Nyt on paha. Oi, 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 oi. Nouse ylös. Shulkki. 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 Hiilaa Rainaa sitten kun tulee musta aukko. Varmuudeksi kauaksi. Noin sit hiilataan. Noin. Hiilasko? Ei se hiilannu sitä vielä. Hiilaa. Jes, hyvä. Encourage. Sitten... Saa se sut on encouragettu jo. Ai. Herää Raini. Hyvä. Hyvä poika. Taas tulee näkö. Tulevaisuus on Mekonis Booster. Onks se niinku Mekonis vai? En tiiä. Tekee ainakin topple. Ja me saadaan toi noin ihme hiili. Noin nyt se iskee. Iskeekö? Saanko mä se blokattu vai? Vai tuleeko se heti perään toinen? Bionis Booster. Joo. Ei toikaan tapaa vielä tuota. Noniin, joo. Se iskee sitä. Yes. Noin, sit mä hiilaan sut. Noin hyvä, sit mä tuun auttamaan vähän sua. Saat siinä. Vitsi kun ei täällä oikein täällä taustalla oikein erota mitään. Nyt ollaan jossain meren päällä ilmeisesti.
Ai nyt tuli näitä me apureita. Noniin, kaikki hyökkää apureita päin. Noniin, taas tulee näkö. Ihanaa, hyvä. Future doesn't belong to you, yes. No, sä et sen ilmeisku. Okei, hei, sata paha, mut hei, sä oot pahempi kuin Sansa. Niillä taas sittemme. Näin. Gotta cool off. Mä tuun tappamaan suut. Yeah. Pum. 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 Hyvä Sansa ainakin vähän aikaa siellä nyt niinku ihan rauhassa katsomassa, miten me pärjätään. Taas tuli näkö. No ei se kuulu. Ui, nyt tuli titaanipasuuka. Nyt me tarvitaan kyllä tuota. Oi, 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 oi. Tarvitaan vähän shieldia sitten kyllä. Jota vähän Rainia siitä aika. Sitten voidaan tää shieldi valmiiks ja pistetään. Chink. Noin. Tai sitä varmaan yks. Aaaa, jee, hyvä. Backslash. Vitsi, kun ei näe ketä se niinku targettaa. Kyllä. Näen sen. Tulevaisuuden. Taas tuli muna, nyt on munadu iitteri sieltä, pum pum, ui ui, 4 000 damage. Kyllä on toikin auki nytten. Saadaanko nyt tapettua porukkaa aika tähän näin. No shieldi. Aa, saatiin tapettua, jes hyvä. Hyvä hyvä. Iltaan vähän Rainia siitä. Lisää näköä. The future doesn't belong to you. Oi oi, nyt tulee jäätävä kompo. Ei, se on Sansa. Se on Sansa, ai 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 ai. Sorry. Yes. You have to be sorry. 1, 2, 3, 4, 5. Nyt väistetään, ettei osu meihin toi isku. Siin menee Sharla, mut sen saadaan hiilattuun. Hei, joku nyt hiilaa mut. Joku nyt hiilaa mut. Joku nyt hiilaa mut, hyvä. Tuut sieltä, hyvä, huh. Huh huh. Se aina pelottaa, kun itse kuolee, kun ei niinku tiedä ihan, että miten noi tekoälytyypit ehtii sieltä tulemaan niinku parantamaan. No vitsi, nyt se meni turhaa toi. Ai, Daisy, mä autan. I help you. Ei ole sen, että noin sitten Sansa. Niin, eiku kuka nyt siihen tuli? Eiku ei tullut ketään vai? Ei tullu ketään, mä katsoisin, että on jos tullu joku toinen tyyppi kans. Sharla, minä hiilaan sua. Hyvä. Rainia vois ottaa se agro itteensä ennen kuin Sharla kuolee. Stream Edge. Jaa, juu, jaa, jii, jaa. Missed, oh I missed. Taas tulee näkö. No ei se nyt kuulu Sansalle. Nyt on taas Mekkonis boosteri. Topple. Me pystymme tähän kyllä. Ai? Come on, Shulk. Okei, okay, väistetään. Eiku. Oi, oh, hyvä. Että te nyt voi yhtä hyvin. Noniin. Herää. Hiilaannu. Hyvä. Hyvältä. Näyttää taas vähän aikaa. Ainakin. Try to cool off. Sivulle. Hyvä. Taas tulee näkö. Mitäs tällä kertaa koskee? Bionis booster tulee. Voi herra jes, kun on näköjä nyt tulee koko ajan. Kyllä se nyt deissaa ja kaikkea pahaa tekee. Joo, nyt se osuu Rainiin. Nyt se osuu Sharlaa. Okei, okay, mä hiilan sua, Sharla. Noin. Mä autan sua, Sharlaa, ylös. Hyvä. Huhhuh. Jos tästä selvitään, niin olen kyllä iloinen. Noin. Taas tulee näkö. Vähän kyllä voisi tulla harvemmin näitä näköjä, koska alkaa vähän niinku itseään toistamaan, ja sit mä näet kuitenkin vielä aina tota aikaa tossa aika paljon, että sellaista. Onneksi toi nyt ihan hullusti spämmi noita mitä iskuja toi, tai niinku noita iskuja, kun siis noita kavereita toi Sansa.
Kyllä, Jumalan voima. Light heal. Mä tuun nostamaan sut ylös, mä tuun auttaa sua, Raini. Onko sä olit jo ylhäällä vai? Agro pois musta. Shadow Eye. Niin, joku ottaa Agron. Mä en halua olla sen kohtena, no niin, hyvä. Päästän sen. Ai. Ja tulen auttamaan sua. No, hyvä. Aja hiila itsensä. Hiila itteeni. Hiila itteen. Noin, hyvä. Hiila Raini. Taisi se kyllä olla Charla, joka mua hiilasi tai jotain, että... Veikkaisin, että se oli niin puolet mennyt tästä. Toivottavasti se sitten tää olisi kuitenkin viimeinen osa. Tää fightti ainakin tää alkaa olemaan jo niin sen verran haastava, että voisi olla oikeasti viimeinen. No niin, Mechanis Booster. Jöö, Doble. Me pystymme tähän kyllä. Charla kuolee. Raini, Charla kuolee. Toi ei kuole. Niin, kato sitten. Mä tuun auttaa sua sitten noin. Mä tuun auttaa. Hello. Charla, hello. Charla hiilaa meitä. Mä hiilaan sua, Charla. Hyvä, ja Charla hiilas kaikki. Hyvä. No kyllä, sulla on ainoa oikea. Rebirth and Restruction. Backslash, Stream Edge, Kyllä me ajetaan taas noita apureita, okei. Okay. Let's focus our efforts. Raini herääntys, tai hiilannu. That's scorching hot. Vision. The future doesn't belong to you. No niin, pitkästä aikaa tulee tämä näin. Hyvä isku. Minkä saa helposti blokattua. Tästä tosta noin aikaa vähän taistellaan. Noin, hyvä backslashia. Slit edge. Sulla on vähän shieldia. Noin, hyvä. Sitten toi iskee. Noin, hyvä. I'm powering up, no niin, slit edge. Backslash. Kuolispa Sansakin yhtä nopeasti kuin nämä. Se olisi ihanaa. Kyllä me pystymme tähän. Run out, it's Ryan time. Boom. Beat. Backslash. Noin, hyvä. Noni, Sansa. Niin sä meet? Mitä sä teet? Pierce. Don't rush off. Raini, hiilannu. Hyvä. Tuun vähän iskemään sua selkään. Hyvä. Taas tulee näkö. Ei se kuulu. Bionis boosteri tulee taas. Oi että. Pum pum kuolee Charla. Sitten Raini ei kuole onneksi. Hyvä. Raini selviä. Se on, ei näin. Mä luulin, että siinä oli Incorrigible tai jotain. No anneta tolle damage jotain juttua. Noin, hyvä. Hienoa. Saatiks me jotenkin hienosti pokattu se nyt? No ei ainakaan omaattu. Sä oot... Ai, mulla on tople. I have tople. No. Help me, hyvä. Sua autettiin, hyvä. Stream Edge. Shala. Thanks. Hyvä, olkaa hyvät vaan. Ja taas tulee. Mikäs nyt sieltä taas tulee? Nyt tulee Monado-kombo, jäätävät kombot tulee sitten niin, että Combo Breaker, yeah. Okei. Okay. Mä oon tässä hiilotas vähän, ettei se kuoli nyt ihan kokonaan. Mä kuolen se silti. Minä tulen auttamaan sua. Minä tulen, Raini kyllä, älä huolehdi. Revive, no hyvä. Ei olla vielä hävitty. Siellä Charla vähän angstaa, minä tulen kyllä. Noin, hyvä. Give me some space. Slit edge. Boom, joo. No niin, aika Sansa pikkuhiljaa heikentymään. Hitaasti, mutta varmasti. Tässä mennään. Kyllä, ei, elä mua. Agro pois, hyvä.
Mitäs nytten tapahtuu? Tulis se ihme, no niin hyvä, tämä on hyvä. Tämä on hyvä. Tää on hyvää. Oho. Pitää vähän aikaa iskemäänkin tohon ennen kuin pitää shieldi alkaa tekemään. Sitten voidaan tehdä shieldi. Noin. Jee, hyvä. Yksi damage, se on erittäin paljon. You are doomed. Yes, I am doomed. Teiksä se jo? Nyt sä sitten teet. Me lähti jo shieldi pois. Me lähti jo shieldi pois tai jotain. Yes, mä inkoratsaan sua. Hyvä. Kyllä sä luulit, että sä olit goneri. Oh no! Do I missed! Mä hiilan sua, Charla. Hyvä. Ai ai ai, kyllä sä nyt isket sansa niin kovaa. Ai ai ai, sattuko niin? Kyllä muakin sattui, se sulkki vetäis monadolla päin. Mekonis booster. Pum, topple. Okei. Selvä. Pum. Niin. Mennään sitten auttamaan Charlaa, sitten kun sieltä on topple. Väistetään toi. Teeksä sen iskun? Teeksä sen? Eks teekkää sitä? Ei sit. En mä valita. Eiku nyt sä sen teet vain. No niin, nyt sä sen teit. Vähän myöhässä kyllä, mutta... ei se mitään. Kyllä mä ymmärrän, ettei aina jaksa ehkä isket. Niin missä me nyt tullaan. Nyt on tässä ne pilvipaikkaa tänne taivaalle. Missä yleensä tulee ne Sansa-napurit. Ei ainakaan vielä tullu. Onneks. Varmaan tulee pian. No niin, siellä näyttäis oleva jo. Jep. Hello. Let's focus our efforts. No niin. Siihen niin Slit Edge, hyvä. Triple Blast. Ja uusi keissi siihen heti perään. Noin, hyvä. Ai ai, mä kuolin. Hiilatkaa. Kiitos. Mä hiilan itteeni kyllä. Niin, joku voisi inkoratsata mua. Encourage me! I need your encouragement. Because I'm angsting. Miks kukaan nyt halu mua kannusta? Miks ei kukaan? Ai. Okei. Okay. Sitten voidaan nousta. Noustaan. Ei nyt mitään näköä. Mä en halun näköä, kun on topple päällä. Twin break. Ha, boom, boom. Kaks tonne. Noskaa ylös. Okei, hyvä. Mä haluan hilata itteni. Mä oon tärkein. Pum. Pum. Taas näkö. Kuka se on? Onko se Sansa? On se Sansa. Ei mitään tollaista mekkonisbusteria nyt. Mä oisin halunnut sen ihme shieldi-jutun. Voi Sarla. Sarla sinne nytten kuolee. Ei tosta on muuten X-paikka, tää on hyvä grindauspaikka näille. Hihihi. Hauskaa. Charla kuolee varmaan sitten. Ei kuollutkaan, mullekin tuli topple. Voi ei. Oh no. Ylös sulkki, ylös kaikki. Hyvä, Charla hiilannu. We need you. Alkaa näyttämään vähän huonolta. Mekonis booster, you are all doomed, yes we are. No niin, kyllä sit nyt niin kuolla. Nee, mennäs tunne vähän tappele tuota vastaan. Backslash, boom. Ha, boom. Väistetään. Ai. Charla, help me. Help me, Charla. Help me. Help me. Help. Help. Light heal, no niin hyvä. Tuon nostamaan sut ylös. No olisiko se nyt toi kuin... no Sansa se silti. No ei, tulee Mekonis kombo. Monado kombo siis. Ja pum. 12 tonni, holy cheeseballs. Revive, no niin hyvä. Sit kuolee ainakin toi noin. Mä tapan nyt ton tosta eka pois. No niin, se kuoli jo. Väistetään, ettei vaan osu meihin. Osu se. Oh shit.
Oh shit. Sorry. Oh shit. Oh shit. Yes, you missed. Sarla, ylös. Hiilaan itteni. Hiilaa itteni. Hiilaa hita. Joo, joo, hiilaa, hiilaa, hiilaa. Oh. Sinä ylös. Sinä ylös. Sarla, hiilaa meitä. Sarla, please, please, hiilaa meitä. Tulkaa nostaa mut ylös. Tulkaa nostaa mut ylös. Tulkaa nostaa mut ylös, please. Please, please. Kiitos. Apua. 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 Auttakaa. Auttakaa. Dear God. Rukoilen. Rukoilen, ettei... Me... Et, ei. Mä en halua tätä uudestaan. En halua. Apua. Sharla, hiilannu. Okei, okay. Saa vaan nostaa sen ylös. Apua, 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 apua. Apua. Minä pelkään. Kyllä, se on visioni taas. Tos nyt tapahtuu. Monado-kombo tulee. Pum, pum. Siit kuulee Raini. Kyllä me pystymme tähän. Meillä ei ole mitään, millä me voidaan sit hiilata se. Meidän on pakko saada toi hiiri nyt. Hiila se Raini, hiila Raini, hiila Raini, hiila Raini. Ai. Apua. Apua. Pakko saada tota, et me saa hiilattua. Mä tarvin tota. Oi vittu. Ei tää nyt suju. Yes, yes. Just what I needed. Ota Sarla Akro pois. Sarla. Sarla, ota Akro pois. Hyvä. Mä voin vetää tosta noin ton. Ei osunut kunnolla. Sarla, hiilannu. Ole hyvä. En mä ole vielä valmiita. Puhua missi, ei nyt ois... Mä, ei, en mä pysty, ei nyt ois aika minkään missälle tai millekään. Let's give it all. Akro pois. Noniin, näkö tulee taas, ihanaa. No ei se kuulukaan. Bionis booster. Pum. Me kuollaan nyt tähän ihan varmana. Me kuollaan nyt. Pakko koit... Noin, toi ei ainakaan kuole. Hyvä. Vielä on mahiksia. Ai. Hiilannu. Ai voi, akro pois. Akro pois, ei nyt tää tulee niitä ihmeisten kavereita. Backslash. Pakko ottaa noin. Let's focus our efforts. Just what I needed. No niin, nyt mä saan Raini, mä saan Raini, mä saan Raini, mä saan Raini, no Raini, Raini, nyt äkki tänne. Nyt Raini tänne. Me tarvitaan sua niin kipeästi. Onneksi toi titapasuka, huh. Saadaan ainakin pikkasen hengähdystaukoa tästä damakesta. Joutu tehdä ihan vielä. Jotain vähän Rainia siitä. Noin. Se tehdään ihan viime hetkellä, koska se voi pitkittää sitä, koska sen tekee nyt tehdään. Noin. Awesome, awesome. Tapetaan nyt noin pikkukakarat nopeesti. Kyllä sun tykkis on kuuma. Minä uskon sen. I see it. The future. Ei se kuulu meille. Se takalas tulemaan näitä komboja. Mambo kombo mambo. Hoho. Me pystymme tähän. Emme anna hänelle inchiä. Hiotaan. Noin, ei alkaa kuole. Hän on kauas. Ai. Hiilatkaa mut. Hiilatkaa. Älä hiilaa Sarlaa. Älä hiilaa Sarlaa. Hiila mut. Tuu tänne. Raini, hyvä, Raini, hyvä. Ala kaadu. No niin, hyvä. Hiilas mut. Oh shit.
Oh shit. Meidän medikki on poissa pelistä. Eiku siis toi noin nyt. Let's focus on. No niin, Sharla, missä sä oot? Sharla on siellä. Etkä sä iske muhu. Isket sä muhu. Oh shit. Oh no, oh no, oh no, oh no, oh no. Kaikki iske nyt tota noin. Tota, et sais Akron pois. Noin. Revive, revive, revive. Sharla. Sharla, auta. Mä kuolin. En kuollu vielä. Hiila itteni. Hiilaa. Tapetaan toi. Let's focus on efforts. Äkki tapetaan se. No niin, tapetaas nytten vaan mahdollisimman nopeesti. Sansa Guardianit pois. Mä vähän pelottaa. Ai, mä autan sua. Hyvä. Kuole, hyvä. Sä olis musta suovia otettu ylös, en. Okei, hienoo. Hilannu Sharla. Please, hyvä. Huhhuh. Nyt mä saan Raini. Raini. Vision. Oh. Okei, nyt mun on pakko koittaa nyt yhtä juttua, koska nyt tuli toi punainen juttu, niin mä haluan koittaa ihan huvin vuoksi vaan sellaista juttua, että pistää, että koitetaan mitä tapahtuu, jos pistää tää speedin päälle. Oho, väärä hahmo. Siis niinku tota, mä katsoin, tossa mulla oli pieni tauko vähän aikaa sitten, niin mun oli pakko käydä katsoa vähän strategiaa tähän tappeluun, koska mä en oikeesti halua kuolla, olenka mä en halua tapella Dixonia vastaan sun muita tyyppejä uudestaan. Niin tota, niin siellä sanottiin, että pystyy tuolla speedillä noita punaisia artteja väistämään. Mä en oo ihan varma, mä halusin koittaa sitä, mut ei se ainakaan nyt vielä onnistunut. Stream Edge. Okei, katsotaas. Vision. Ja tulee. Okei, tulee. Nyt voidaan koittaa, onks mun se ihme täynnä se mun talentti kauke vielä. On hyvä. Se speed, missään se sille, kenelle se nyt tulee. Sharlalle. Joku Shar... Raini. Raini. Missako se? Okei, se toimi. Ei toimi. Ehkä se vähän voi auttaa, mutta en mä tiedä. Niin, hyvä Raini, hyvä kaikki. Good work, everyone. Kyllä me näemme nytten taas. Näemme taas. Tuo titaanipasuuka taas. Saadaanko me se blokattua jälleen? Onks me talentti kaukea vielä täynnä? On hyvä. En mä tiedä, tuleeko tuo talentti kaukea aina automaattisesti täyteen, kun tuo tekee niitä näkyjä, koska niinku aina ollut mun mielestä. Vaikka me just vähän aikaa sitten käytettiin speedi sun muut. Säästetään vähän pian nyt. Niin. Kyllä, power of the god. This is the power of the god. Ai. Okei. Okay. Hyvä. Isketään ihan viimeisellä voimillamme vielä. Pystymme tähän. Hiilataan. Oi, ei muhu akro. Akro pois. Sitten, ja siellä hiilatti just hyvä. Noin. Mitä tapahtuu? Mekonis Booster, blom. Koittais nyt vähän, että jos se kuitenkin vähentää sitä damagea vähän sen, niin voidaan koittaa. Koska mä en oo kuitenkaan levelannut tätä ollenkaan, niin ei se sit varmaan tota... Se ei sit varmaan ollenkaan mitä ihme juttuja tee. Kyllä se ehkä vähän sen, en mä tiedä. Ai... Eiku jo missi, nyt tuli missi. Nyt se toimis. Aika jännä. Ilmeisesti toimis. Joo, kyllä. Sulla on ainoa oikea monado. Mitä tapahtuu? Mitä? What? Pääsis mä. Mut en mä voinut päästä vielä, kun ei mä tappanut sitä kunnolla. How can you have visions? You no longer possess the monado. I don't know. It comes from the bottom of my heart. It shows me my enemy.
It reveals the future I must change. The future we see is not set in stone. There are infinite possibilities based on the paths we choose. You should be well aware of this notion, for that is how you have always existed. That is a right for gods, and gods only! Why should we care? What's important isn't whether you can see the future or not. It's the will to make a choice, and the strength to seize your destiny. Our time has come. Our destiny is our own! Can it be? It is not only you that has the right. Every living thing has the freedom to choose the path they walk. And that is the future. A third Monado has appeared. How can this have happened? You are mere mortals! Okei, katsotaas vähän äkkiä tota mun partia, että kannattaisko mun ottaa joku muuhan. Mä katson vähän tota meidän Monadoakin vähän. Okei, tää on empty slotit tuli tänne varmaan sitten. Katsotaan mut onks me mahdollista saada sitä vanhaa Monadoa takasi. Ei ole voi harmi, mä oisin halunnut mun huonoa sen takasi. Meniköhän mun vanhaa sen Gemitsin mukana vai? Mitä tapahtuu nyt tota, onks tää jotain physical defense down tässä tekee? Auto-attack has chance of lowering physical defense by... Toi me kyllä pistetään, et saada Sansa alas sillä. Sitten... mitä place push plus se tekee? Increases place damage dealt. No mulla ei oo mitään place damagea varmaan. Chill plus. Increased chill. No mulla ei mitään chill damageakaan varmaan. Topple plus. Extends duration. No ei pysty menemään topleen toi Sansa. Muskeleuppi, se voisi increase physical defense. Pistetään se. Jos me nyt päästäis tää läpi. Jos me nyt oikeesti päästäis tää läpi. Extends game debuff effect. Tai... mistä nyt oikein vaikka, niin sit sillä on pidemmät debuffit. Eihän tänne jäänyt mitään muuta. Hyvä enää. Etherdown, se voisi olla ihan hyvä. Reducing enemy ether. Toi voisi olla kyllä ihan hyvä. Pistetään se tuota ton noin debuffin päälle. Toi eetteri, Earth Cloak, jos tonne nelossa, okei. Okay. En mä kyllä tiedä, mä en uskalla ottaa ketään Riki tai Melia tai mitä tällaista eetterityyppi tänne, koska mä en uskalla. Mä haluan vaan, mulla on tankki ja healer ja sit Monado mies, mä en uskalla ottaa mitään muut. Vaikka Riki voisi olla kyllä aika kova tankki, kun sillä on täydet HP, mut en mä nyt uskalla vaan. Niin. Ja Riki on 80 levelinenkin kyllä. Hetkinen, kato vähän Rikin statseja, et onks siellä verrattuna tohon noin Raini, et onks sillä tota strengthi, tolla ainakin sopii strengthi. Defenset on... pitäisikö ottaa Riki? Mä en tiedä. En mä uskalla, mä en oikeesti uskalla ottaa Riki. Ehkä sit jos mä kuolen, niin mä otan seuraan kertaan Riki, mut en mä nyt oikeesti uskalla. Noni. Nyt alkaa tämä, toivottavasti viimeinen. I'm little scared. Musta pois Akro pois musta. Ai, miss, hyvä, onneksi oli missi. Nyt tulee tänne taivaaseen, missä on näitä miehiä. No niin, tänne näin kaikki tappamaan nämä miehet. Huhhuh. Jos me saatais tää nyt oikeesti. Sarla, älä nyt kuole. Älä please kuole pois. Oi voi, missä Sarla, mä haluin koretsata sua. Mä pelkään omaa oikeesti. Pelottaa tää. Okei. Voinko mä inkoritsata sua? Encourage. Okei, nyt se iskee tohon. Tapetaan sen, kun se ehti iske. Hyvä. Hyvä. Onks meistä enää? Eiku sit tossa vielä toi. Toi on, onks siinä enää? Onks siinä vielä mies? Ei oo miestä enää. Noniin. Let's focus our efforts. Let's focus our fucking efforts. Nytten mä vedän tän läpi. Mä vedän tän perhana soikon läpi. Mä en jaa kestä enää. Tota.
Voi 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 voi. Älä ota akroa muhun. Apua. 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 Harvoin mua peleissä pelottaa, mutta oikeesti tää pelottaa me oikein. Eniten pelottaa se, että jos mä kuolen, niin mun pitää aloittaa Dixonissa asti. Mun pitää Dixonin vastaan vielä tapella kaikki niitä hemmeti spirittejä vastaan tapella. Ja kattoo jo kaikkinen kutskene. Kaikki. Niin voi herra jestas, jos mä kuolen. Ai voi, hei, se on kolmasosa enää jäljellä, hei, tää loppuu pian. Mä oon itkemään pian täällä, ei saa vielä olla liian varma tästä. Mitä tahansa voi tapahtua, mitä tahansa voi vielä tulla sieltä. Apua. Me olemme kaikki doom. We are all doomed. Mä en edes enää osaa englantia, mä en muista mitä doom tarkoittaa. Äänekin alkaa pian olemaan mennyt jo. Viimeiset, hei, ei tarvinnut tehdä enää tota noin reaktiopainallustakaan. Titan pasuuka. Meillä on shieldi. Meillä on ihana shieldi. Odotetaan itse asiassa vähän tuonne uudestaan. Ja sitten shieldi. Noin. Hyvä. Viimeiset iskut. Nyt saatana sansa. Nyt perhana. Nyt kuole. Nyt. Yes. Oliks se tässä nyt? Oliks se tässä? Aamen. Oliko? Please. How? The power of a god cannot be overcome. Zanza. This is the providence of the world. Even gods are merely beings restricted to the limited power determined by providence. That power, although great, is not unlimited. That voice! Albus! How dare you disobey me! I am Monardo. I was here at the beginning. And I will proclaim the end. But that's impossible! Shulk, it is time for you to choose. Does this world belong to Zanza, or does it belong to you? That is something I decided long ago! That's simple. Today, we use our power to fell a god, and then seize our destiny! All that I am is fading. The memory of a god's existence, born from the chaos of creation. It is. Where am I? This is my home. Your home? Let's begin the experiment. Whose voice was that? It is Zanza, before he became a god, when he was simply a man of flesh and blood. No! The results have not been confirmed! It's too dangerous! And that voice? It's Maynard. Ridiculous! It's perfectly safe! We are about to bear witness to the birth of a universe! Once, only a god could perform such a miracle! But today, mankind moves one step closer to the divine! Stop!
was simple curiosity. The curiosity of a single man that destroyed the universe and created a new one. A new universe. Your world was born. And so, two gods came into existence. Zanza and Maineth were lonely, so they created life in their own image. And that was how we were born. As the world advanced to each further stage, it was inherited by generations of different life forms. But over time, awareness of Zanza faded. Zanza feared this. In order to escape his own annihilation, he wished for a world in a perpetual cycle of destruction and recreation. Bionis being filled with life, and the Telethia coming to wipe it out. It was all the will of Zanza. It was. But the truth of the matter is that he longed for friendship. His future, and our future, it might have been possible for them to coexist. Correct. However, that time has passed. The old god was defeated by the new god that he himself created. New god? Yes. That is why I appeared before you, Shulk. Alvis, what are you? I am the administrative computer of a phase transition experiment facility, but that will mean little to you. To you, I am a machine. That is my original form. Alvis? This world is stagnant. It has expired. Therefore, I will ask you, its new god, what is your wish? Will you allow the world to continue to stagnate? Or will you allow it to evolve to the next level? The choice is yours to make. I don't know. All I wanted to do was stop Zanza having his way, that's all. I cannot be a god. Too right. You're great and all, but there's no way you're a god. Everyone. Look, don't worry, Shulk. None of us want to be gods anyway. And I don't really know what the future holds, but we just want to live our life as it comes. Eating grub, sleeping, laughing, crying, sometimes arguing. Sounds all right. Yes, he's right. And being with the ones we love, that's enough. Even so, we change little by little. Every day is a little different from the last. We do not know what the future will hold. More fun not knowing! Reiki want to have fun! Life's little surprises are what makes it great. We don't know what's going to happen. It's worrying sometimes, but it's also exciting. Don't you think? Yeah. Isn't that called progress? Aren't we all continuously evolving? I'm not sure we need a more dramatic change than that. Yeah. You're right. Little by little. Each day as it comes. That's how we should live. That's our world. Forgive my presumptuousness, but I recreated their personalities from your consciousness. Alvis, it sounds like you don't think I can make my own decisions. I'm supposed to be the god. Apologies. However, I have good reason. This world has little time remaining if left in this state. Have you made your decision? The choice is yours, Creator. Tell me your decision.
for the future of this world. I won't decide. The future should be decided by each and every person in the world. And so, what we wish for is a world with no gods! Are you trying to kill me? Oh, I'm really sorry, Colonel. Sorry? What do you mean, sorry? Squat jumps around the entire colony, 50 laps, now! Please, Colonel. Ah, yes, that's excellent. So, you can take the materials to District 4. The restoration's coming along nicely. Thanks to Melia and Venea. The High Entia and Machina have some amazing technology. We are happy to help. To live alongside one another in harmony. After all, I have no doubt this is what Lady Mayneth and Egil would have wanted. Hear, hear. And may it last forever. Dunban? Fiora! What is it? Have you seen Shulk? He just left. I don't know where he's gone, but he was with Ryan and the others. Okay, thank you. Fiora? Yes? It's nothing. Good luck. If you're looking for Shulk, he is not here. Amazing! It's like you've got eyes in the back of your head. What were you looking at? The sea? I wasn't looking at anything in particular. If anything, Fiora, I was thinking. Thinking about the future that awaits us all. Wow. You're so much more thoughtful than me. Really? I don't think so. I was just answering your question. But I know what you mean. You're right. We've been through a lot. Yes. We have. I am grateful to all of you. It is because I met you that I experienced so much. And it is the reason I am here. Now. Yes. We're happy you're here too. Thanks, Melia. For everything. I'm glad I met you. And I you. Yeah. Almost. Got it. Go, Ryan! Oh, Ricky really hurt me! Put your back into it, Ryan! Are you okay? Yeah.
killer! God, it's salty! What's up with the water being so salty? Ryan, you're terrible at this. When was the last time you fished? Oh, I'm bad fisherman. Ricky won't eat big fish. Give us a break. You try next time, Furball. Oh, fishing is Ryan's job. Ricky's job is eating. Hang on a sec. Isn't Okka gonna have a massive go at you if you don't go back to her with 14 fish to feed all your little pond? Oh, Ricky forgot. Wifey pond very angry if not catch more fish. It ain't me she's gonna be angry with. No, Ryan, catch fish! Catch fish now! Oh, fish! Fish! Here you are. The breeze feels so good. It does. That hairstyle, it looks good on you, that's all. Yeah. Really? Oh, I was thinking about growing it out, but... Hey, which do you prefer? Both, of course. Oh, come on. What am I supposed to say to that? Sorry. Okay, it's great like that. Don't change it. I'd forgotten what it feels like to do this. I wonder what the future has in store for us. Who knows? I'm sure it will be full of ups and downs. Ups and downs? I don't know what the future holds. But that means I can imagine the possibilities. We can achieve anything we put our minds to. Yeah. You're right. Do you remember what the Monado, Alvis, said to us the last time we saw him? Yes, of course. Shulk. This new world is boundless. It is home to not only you, but many forms of life. I can see it. In this world, all life will walk towards the future, hand in hand. One day, I hope I can meet them all. The people of this endless world. Me too. We will. I know it. Mm-hmm. We'll meet them. And whatever happens, we'll face our future together. Wow, mä en voi uskoa, että nyt tämä on ohi tämä pelailu. Siinä on kaikki japanilaiset äänenäyttelijät ihanaa. Oh, 1,5 vuotta siihen meni, mut nyt se on ohi. Ai että, ai. Oh, paljon on mahtunut tähän 1,5 vuoteen, koska tässä 1,5 vuodessa on... 1,5 vuodessa siinä on vii mennyt rikki ja vii on muuttunut viiuuksi ja sitten on saanut uuden tän äänikortin, et mun kohina on vähän laskenut ja sitten on myöskin tullut partnershipia ja ne uudet oma tekemät ihme videokuvakkeet on tullut. Kaikkea on ehtinyt käymään ja
kaikkea ihanaa tämän pelailun aikana. Toi oli kyllä hyvä loppu mun mielestä. Se vastasi kaikkiin kysymyksiin, paitsi kuka oli Jordi. Kuka on Jordi? Se just se ihme eetterikaivosten tyyppi. Se mua jäi häiritsemään niinku... Nobutaka Miyamoto, oi jättä vähän siisti. Mut siis niinku... Se... Mun muistaakseni se jotenkin tunnisti meidät tai jotain siinä silloin, kun oli ne keskustelut sen Xordin kanssa eetterikaivoksissa. Ja sit kuitenkin, miten se selvisi sieltä, kun me tiputettiin sinne kuiluun. Ja sit se tossa lopussa just tuli Juju ja Otharonia auttamaan. Se mua jäi eniten mietityttämään. Mut kaikki muihin kysymyksiin tää vastas. Hyvä onnellinen loppu oli. Ei mun mielestä sellainen ällöttävä onnellinen, väkisin tungettu onnellinen loppu jossain Disney-leffoista jossain vaikka. Et mun mielestä toi sopis hyvin tää loppu tähän näin. Et näytettiin niitä, kun ne keskenään se temmelsi siellä ja sun muuta teki siellä, mutta erittäin suuret kiitokset kaikille, jotka on tätä jaksanut kattoo. Erittäin suuret kiitokset niille, jotka on oikeasti jaksanut alusta asti tän kattoo. Mä epäilen, että niitä ei kovin monia oo, mutta suuret kiitokset heille. Uuden pelailun mä sitten aloitan varmaan. Mä en tiedä, varmaan menee viikko tai kaksi tän jälkeen. Kun tää nyt tulee ulos, että se tulee eka osa. Elikkä joko tulee Zelda Skyward Swordia tai sitten Mario Galaxy 2. Selvii sitten kumpi sieltä tulee. Mutta siellä tulee hyvä peli kuitenkin. Erittäin hyvä tää title screenin musiikkikin tässä vielä soi. Ja ehdottomasti tuun myöskin pelaamaan tän pelin vielä uudestaan japanin kielellä läpi. Tuolla noin New Game Plusalla, kun tässä on siis sellainenkin. Ja suosittelen ehdottomasti kaikki Wii U:n omistajia hankkii tän pelin, vaikka te nyt näitte tän tarinan loppuun. Mutta esimerkiksi me ei käyty kaikkia noita sivutehtäviä. Taisi kaikki noita hartteja läpi, mitkä te voitte käydä. Eikä me käyty myöskään noita... Enkä mä käynyt kameraa edes oikeastaan yhtään sivutehtävääkään läpi. Ja ne sivutehtävät oikeasti oli tosi hyvin tehtyjä. Et siellä oli kaiken näköisiä isoja sellaisia niinku sivutehtävätarinakokonaisuuksia oikein. Niinku, et siellä oli semmoista niinku omaa tarinaa kanssa sivutehtävissä. Et suosittelen ehdottomasti hankkia tän pelin. Vähän meinas kyllä tylsistyminen tulla tässä loppuvaiheella jo, kun oli kuitenkin 1,5 vuotta pelannut, mut jos te pelaatte tätä näin, niin ette tuu kuitenkaan pettymään. Start new game continuing from clear data. Yes. Continuing from clear data. You can play the game from the beginning using items gained in your previous playthrough. Okay. All of your party members' abilities can now be carried over. Okay, levelit tulee, artit tulee ja party affinity. Mä varmaan omalla lailla kuitenkin teen ton party affinity. Mä haluan nähdä ne kaikki harttuhartit. Pistäkää kans ihmeessä kommenttia, että haluatteko te nähdä ne muutkin harttuhartit? Koska mä en tiedä. Mä voin tehdä ne. Jos te pistätte kommentteihin, että haluatte nähdä, niin mä voin tehdä bonusvideo, missä mä näytän noin loputkin harttuhartit sitten. En tiedä ollenkaan, koska ne tulee, voi tulla vuoden päästä tai jotain. Et en mä tätä kyllä ihan heti kyllä ala tekemään, että pelaamaan. Et en mä kyllä tiedä. En mä kyllä tiedä, että teekö me niitä harttuhartteja kameraa, kun siihen voi mennä koko aikaa, niin kun mä saan tätä aloitettu uudestaan. Että en mä kyllä valitettavasti tee, mut pistäkää vaan mielipidettä, että jos tarpeeksi moni sanoo, että tee vaan, niin kyllä mä sitten sen teen. Some items can be carried over and some cannot. Items are queued when the game is cleared or automatically carried over. Okei, money, rahaa tulee, weapons, 30 asetta tulee vai? 30. Jokaisesta kategoriasta tulee 60 tollasta ja key items ei tuu ja mikään muukaan, ja kaikki muut tulee.
There are also other things apart from items that can or cannot be carried over. The affinity chart and guest log cannot be carried over. When playing again, try developing relationships with different characters and complete guests that will lead to alternative futures. Kelkä achievementit tulee achievement realsit, ei tuu affinity chartti, ei tuu guests. Mut niinku tuleks, jos affinity chartti ei tuu, niin tuleks kuitenkin näitten hahmoja affinity. Mitä tää sanottiin? Niin party affinity tulee, mut sitten toi noi nyt randomi tyyppi affinity ei tuu. The true Monado, Sulk can now hold the true Monado, so he will not receive the Monado again in subsequent playthroughs. If you clear the game again, the Monado will automatically carry it over to the next playthrough, provided it is equipped. If it's not equipped, when you finish the game, you must choose to carry it over, or it will be lost forever. Hetkinen, toi on mut tärkeä, mitä se sanotaan. If you can... The Monado will be... niin että se täytyy olla vaan käytössä sitten. Choose up to 30 weapons you would like to carry over when you continue. Select confirm to finish. No niin, eli nyt mä sain siirrettyä ne mun kaikki, mitä mä halusin, kaikki noi aseet sun muut tonne noin mun New Game Plussaan. Mutta tosiaan sitten vielä mä haluan sanoa sen verran, että toi ääninäyttely oli tosi hyvä mun mielestä. Et moni on valittanut sitä, että enkukielinen ääninäyttely on huonoa tässä pelissä, mut niinku musta tuntuu, että ne, jotka on sanonut niin, niin joko ne on niin anime-hulluja, että ne ei pysty katsoa mitään enkun kielellä mitään japanilaista, tai sitten ne vaan ajattelee, että koska se on enkun kielellä, niin se on huono. Niin kuin sellainen, että kun muutkin vihaa sitä, niin sitten vihaa itse, tai sellainen, että niin kuin ajattelee vaan, että se olisi huonoa. Koska siis noi eläytys siihen rooliin tosi hyvin, ja huusikin sellainen niin kuin aidosti ja sun muuta, niin kuin välillä tuli kylmätkin väret, kun sulkki niin kuin no tai jotain sellaista siellä. Tosi hyvin ääninäytelty, mutta mä myöskin tosiaan vedän tän kuitenkin japanin kielellä joskus läpi nyt on New Game Plusalla. Mutta vielä kerran kiitokset katselijoille. Tää oli hauska pelailu mun mielestä, vaikka olikin pitkä. Mutta nyt tuntuu hyvältä, kun tää on ohi, ja nyt sit voidaan ensi kerralla aloittaa uusi Wii-pelailu. Mutta ostakaa tää peli ihmeessä, tukekaa tän pelin tekijöitä. Henkinen jatkosa tälle on tulossa Wii Ulle. Erittäin upealta näyttää, ei välttämättä tuonkaan blindipelailua, koska mä en hirveen kauheasti jaksa tehdä näin pitkiä blindipelailuja varsinkaan. Kovin usein. Niin, mutta viimeisen kerran Xenobladeista. Hei hei. Aurinko laskee ruudulla ja aurinko laskee myös meidän mielessämme, kun Sulk ja ystävät saivat hyvän elämän.